kaikki! Mä oon täällä kasvohoidossa nytten, siis olen Suomessa kuitenkin, ja mun kasvohoito alkaa ihan just. Tai mulle laitettiin jo tää aine. Ja Joo, eli nyt mun kasvohoito alkaa ihan pian. Se kestää noin puoli tuntia. Laitan kameran kuvaamaan siksi ajaksi. Okei, aloitetaan tällä, että sun tähän feisiin naama. Näin. Joo. No niin, nyt mun kasvohoito valmistui ja mä tulin tänne. Ja kohta mut vielä meikataan ja sit mä voin lähteä. Ja mä lähden tuollaiselle Majatalo-hotellille, koska mä vietän täällä niin kuin hesaripäivän. Ja mennään tonne meikkauspaikkaan. Mä laitan kamerakepin päähän jo. No niin, ja nyt me voitais sulle, Barbie, laittaa tää sun make-up. Sulla oli tää tietty. Joo, okei. Okay. Jep. Nyt mä kävin tuolla tuolla kasvohoidossa ja meikkauksessa. Kattokaa mua nihkua meikkiä. Ja nyt mä tulin tällaisen maskotin luokse. Tällainen Nalle-maskotti. Ja lähdetään tonne hotellille. No niin, nyt mä tulin hotellille. Be here. Ja mä lähden ihan kohta kotiin. Mun täytyy alkaa pakkaamaan. No niin, nyt on sitten pakattu ja mä lähden kävelemään, koska on aika pitkä matka sinne taksille, joka vie mut sinne asemalle, mistä mä junalla lähden sitten kotiin. Jep. Ja kattokaa mitä mä ostin tällaisen tuolta Barbie-paikasta. Oottakaa, mä näytän vähän paremmin. Rexonan Tropical. Jep. Eli yes. Eikä mulla sitten tässä muuta. Mä lähden sitten varmaan kävelemään jo tuonne asemalle sinne mistä taksi lähtee. Jep. Mä puen vaan päälle, niin lähdetään. No niin, mä oon pukeutunut. Ja tuolla on hyvin kylmä. Ja lähdetään kävelemään.